Paul Bernardo ja hänen vaimonsa Carl Homolka vaikuttivat ulkoisesti hyvin vähän murhaajilta. Ennen kuin Bernardo joutui telkien taakse lukuisista murhista, kidutuksista ja raiskauksista, hän oli myyntimies, joka houkutteli uhrejaan tekniikoilla, joita hän oli oppinut päivätyössään. Hän harjoitteli naisten houkuttelua, kuten hän harjoitteli menestymään liike-elämässä. Paul Bernardo syntyi 27. elokuuta vuonna 1964 Kanadassa Toronton esikaupungissa Scarboroughssa. Hänen vanhempansa olivat Kenneth ja Marilyn Bernardo. Keskiluokkainen perhe tuli hyvin toimeen ja Paulin perhetausta vaikutti hyvinkin normaalilta. Taustalla vaani kuitenkin synkkiä asioita. Vuonna 1975 Kenneth Bernardoa syytettiin lasten ahdistelusta ja huhujen mukaan hän oli ahdistellut jopa omaa tytärtään. Paul Bernardon tämä pimeä käänne lapsuudessa ei tuntunut vaikuttavan. Hänet tunteneet kertovat Paulin aina olleen onnellinen nuori poika, joka hymyili paljon. Kun Paul oli 16-vuotias, hänen äitinsä paljasti pojan olevan avioliiton ulkopuolisen suhteen tulos. Bernardon ulkoinen käyttäytyminen alkoi muuttua huomattavasti. Paul alkoi kutsumaan omaa äitiään vätykseksi ja huoraksi. Paul lähti opiskelemaan Toronton yliopistoon, ja siellä hänestä tuli taitava iskemään naisia baareista. Naisia, joita hän vain nöyryytti ja hakkasi. Kun hän tapasi tulevan vaimonsa Carla Homolkan, hänen tahtinsa vain kiihtyi. Tämä aviopari tultiin tuntemaan nimellä Ken ja Barbie Tappajat. Paul Bernardo oli hyvän näköinen ja viehättävä, valitettava yhdistelmä, jolla hän manipuloi naisia ja käytti heitä hyväkseen. Ennen pitkää Paul ajautui yhä synkempiin tekoihin. Alkaen toukokuusta 1987 Toronton esikaupunkia Scarboroughta ravistutti sarja vakavia rikoksia. 4. toukokuuta 1987 nuori nainen jäi pois bussipysäkillä ja hänet raiskattiin brutaalisti lähellä vanhempiensa kotia. Seuraavan viikon aikana tapahtui kaksi muuta vastaavaa tapausta. Uhrit olivat 15-21-vuotiaita. Heidän kimppuunsa käytiin, pahoinpideltiin ja raiskattiin. Raiskaaja vaati uhreja pysymään vaiti eikä menemään poliisille. Käytös sai yhdistämään tapaukset toisiinsa ja sanomalehdet kutsuivat rikollista pian nimellä Scarborough raiskaaja. Seuraavan 5 vuoden aikana Paul Bernardo raiskasi tai yritti raiskata ainakin 19 nuorta. Kaikki uhrit olivat nuoria naisia, jotka yleensä kaapattiin pussipysäkeiltä, mutta ainakin yhden 15-vuotiaan tytön kimppuun hyökättiin tämän omassa makuuhuoneessa. Pari Bernardon uhria onnistui vastarinnassaan ja karkaamaan tältä. Poliisi kuulusteli Bernardoa kahdesti, mutta häntä ei nimetty virallisesti epäilyksi. Vasta toukokuussa 1990 yksi uhreista pystyi antamaan riittävän tarkan kuvauksen hyökkääjästä poliisille. Samoihin aikoihin Bernardosta oli tullut yhä sekopäisempi. Paul Bernardo tapasi Carla Homolkan vuonna 1987. Paul oli tällöin 23 ja Carla 17-vuotias. Carla Homolka syntyi Ontariossa vuonna 1970 vanhimpana kolmesta sisaruksesta. Carla oli kaunis, fiksu ja suosittu tyttö, joka piti eläimistä ja työskenteli lukion jälkeen eläinlääkärin klinikalla. Paulin tapaan mikään ulkoinen seikka ei viitannut siihen, mitä oli tuleman. Kun Paul ja Carla tapasivat, he ihastuivat välittömästi ja totesivat, että molemmilla on samankaltaisia sairaita fantasioita. Pariskunta aloitti sadomasokistisen suhteen. Samaan aikaan Paul raiskasi muita tyttöjä ja Carla tiesi tämän. Paul ja Carla kihlautuivat ja olivat onnellisia, mutta pikkuhiljaa Paulia suhde alkoi kyllästyttää. Häntä alkoi kiinnostamaan Carlan 15-vuotias sisko Tammy. Carla ei ollut tästä ollenkaan pahoillaan, vaan halusi tarjota pikkusiskonsa, neitsyen, Paulille joululahjaksi. Homolkan perheen talossa 23. joulukuuta 1990 pariskunta tainutti tämän nukutusaineella ja sen jälkeen raiskasi tytön kuvaten tapahtuman videolle. Tammy alkoi tukehtua oksennukseensa ja ambulanssi kutsuttiin paikalle. Tyttö ei kuitenkaan koskaan tullut tajuihinsa ja sairaalassa hänet todettiin kuolleeksi. Kuolinsyyksi katsottiin alkoholimyrkytyksestä johtunut tukehtuminen omaan oksennukseen.
Paulia ja Karlaa ei epäilty tällöin tapauksesta. Seuraavan vuonna Karla houkutteli teinitytön, johon oli tutustunut, Paulin ja Karlan yhteiseen asuntoon. Jälleen pariskunta huumasi tytön, raiskasi tämän ja kuvasi koko tapahtuman. Kuin ihmeen kaupalla tämä uhri selviytyi tapahtumasta ja säilyi hengissä. Paul ja Karla menivät naimisiin 29. kesäkuuta 1991. Samana päivänä Gibsonjärvellä melomassa ollut pariskunta löysi vedestä betonilohkareita, joista pilkisti ruumiin osia. Jäännökset olivat 2 viikkoa aiemmin kadonneen 14-vuotiaan Leslie Mahaffin. Paul ja Karla olivat kidnappanneet tytön ja hyväksikäyttäneet tätä päiviä ennen murhaa. Seuraavana keväänä huhtikuussa 1992 pariskunta iski jälleen ja kaappasi ja tappoi 15-vuotiaan Kirsten Frenchin. He leikkasivat uhrinsa hiukset osittain ja jättivät ruumiin runneltuna maantien varteen ojaan. Poliisi yhdisti nämä 2 murhaa toisiinsa ja pian alkoi saada vihjeä Paul Bernardon osallisuudesta. Tammikuussa 1993 Karla jätti Paulin tämän pahoinpideltyä vaimoaan taskulampulla. Helmikuussa 1993 Paul pidätettiin, sillä DNA-todisteet yhdistivät hänet Scarboroughin raiskauksiin. Karla astui esiin ja haki itselleen lievempää tuomiota todistamalla Paulia vastaan. Hänen mukaansa Paul kertoi raiskanneensa ainakin 30 naista. Syyttäjä sopi Karlan kanssa 12 vuoden tuomiosta, vaikkakin tämän jälkeen esiin tulleilta videoilta kävi ilmi, ettei Karla Homolka ollutkaan miehensä uhri, vaan itsekin julma sadisti. Karla Homolka vapautui vuonna 2005, meni naimisiin ja sai lapsen. Paul Bernardo tuomittiin elinkautiseen useista rikoksista, kuten 2 teini-ikäisen raiskauksesta, kidnappauksesta ja murhasta. Hänen oletetaan raiskanneen ainakin 13 naista, ja häntä on epäilty muistakin murhista. Vuonna 2018 Paul pyrki ehdonalaiseen 25 vuoden vankeuden jälkeen, mutta pyyntö evättiin. Hänet on diagnosoitu psykopaatiksi. Minä olen herra Besserwisser ja kuulit tarinan Kanadan Kenya Barbie murhista. Tilaa kanavani painamalla punaista tilaa-nappia. Jos pidit videosta, kannata kanavaani painamalla peukkua ylöspäin. See you later!